Nyt me mennään seuraavaan tärkeään asiaan rokotustoiminnan järjestämisessä, että kuinka niitä rokotteita käsitellään oikein. Ja lyhyt kertaus rokotteiden säilyvyydestä, tilaamisesta ja vastaanottamisesta, rokotejääkaapista ja miten toimitaan säilytysvirhetilanteissa. Ja äänessä on sitten tällä hetkellä sitten asiantuntijalääkäri Ulpo Elansola. Oli ihan kesähelle tai paukkupakkanen, niin siitä rokotteiden käsittelystä on huolehdittava. Kaikkien rokotteiden oikea kuljetus ja säilytyslämpötila on se 2–8 astetta. Ja meillähän on paljon tätä tavallaan niin kuin pitstoppia tässä rokotteiden kulkemisessa. Ensiksi niitä tuodaan Suomeen, niitä varastoidaan tukkuliikkeessä, niitä kuljetetaan taas varastoidaan lääkekeskukseen, sairaala-apteekkiin tai apteekkiin. Jälleen niitä kuljetetaan, säilytetään toimipisteissä, jossa rokotetaan tai on jonkunlainen väliaikainen säilytys joukkorokotuspisteessä. Tai sitten se rokotettava itse säilyttää ja kuljettaa rokotteen sinne, missä hänet rokotetaan. Rokotteiden tehon ja laadun säilymisen kannalta on todella tärkeää, että niitä säilytetään ja käsitellään oikein aina siitä valmistamisesta käyttöhetkeen asti. Oli siis kesähelle tai paukkupakkanen, niin se pitää aina huomioida, sillä väärät säilytys- ja kuljetusolosuhteet saattaa aiheuttaa sen rokotteen tehon häviämisen joko kokonaan tai osittain. Ja jokainen tämmöinen säilytysvirhe jättää jälkensä siihen rokotteeseen. Ja se säilytysvirheen aiheuttama vaikutus rokotteessa ei korjaannu, vaikka sit olosuhteet korjaantuisi. Jokainen rokotteita käsittelevä on vastuussa siitä kylmäketjun säilymisestä. Huolehditaan sitä rokotteen säilyvyydestä aina sen antohetkeen asti. Ja tämä periaate tarkoittaa sitä, että rokotteet otettaisiin huoneen lämpöön vain kerran, mielellään juuri ennen rokottamista. Ja valmistettaisiin rokote käyttövalmiiksi vasta juuri ennen rokottamista. Jos rokotettava on tuonut rokotteen itse sinne vastaanotolle mukana, niin aina on hyvä periaate tarkistaa, että miten hän on sitä säilyttänyt. Onko se nyt ollut se rokote siellä jääkaapissa? Onko mahdollisesti rokote altistunut valolle tai lämmölle rokotettavan kotona tai kuljettamisen aikana? Tai vaikkapa pakkaselle? Sillä se väärä säilytys johtaa siihen väärään käsitykseen, eli rokotettava luulee, että suoja on kunnossa, vaikka se ei olekaan. Muutama nyrkkisääntö tästä rokotteen säilyvyydestä. Se rokotevalmistaja on määrittänyt tämmöisen käyttäjän ja säilytysolosuhteet, ja nämä tiedot löytyy sieltä käyttöohjeesta tai valmisteyhteenvedosta. Ja rokotteet säilyttää sen tehostansa pakkauksessa merkittyy viimeiseen käyttöpäivämäärään asti vain oikein säilytettynä. Ja se rokotepakkauksessa viimeinen käyttöpäivä on voitu merkitä vaikka tällä lailla, että 10-2017 tai EXP-merkinnällä 10-2017. Ja se tarkoittaa, että se rokote on käyttökelpoinen vielä lokakuun viimeiseen päivään asti. Nenäsumutteen annettavassa influenssarokotteessa on siinä pakkauksessa on merkitty tarkka päivämäärä itse asiassa viimeiselle käyttöpäivälle. Eri rokotteiden lämmön kestävyys ja käyttöaika vaihtelee suuresti. Ja myös se rokotteiden herkkyys valolle ja lämmölle vaihtelee valmisteen mukaan. Korkea lämpötila käytännössä katsoen aina heikentää kaikkien rokotteiden tehoa. Kaikkein lämpöherkimpiä ovat ne eläviä heikennettyjä taudinaiheuttajia sisältävät rokotteet. Sen sijaan sitten ne rokotteet, jotka ei sisällä eläviä taudinaiheuttajia, kestää lämpöä hieman paremmin. Altistuminen auringonvalolle tai fluoresoivalle valolle heikentää eniten elävien rokotteiden tehoa. Ja jokainen se altistumiskerta vaikuttaa siihen rokotteen tehoon ja vaikutus on pysyvä. Rokotteet eivät kestä jäätymistä, sillä se jäätyminen käytännössä katsoen tuhoaa sen rokotteen. Ja tämä koskee ihan kaikkia rokotteita, myös suun kautta annettavia tai nenäsumuteen annettavia rokotteita. Liuosmuodossa olevat rokotteet menettää tehonsa joko osittain tai kokonaan, koska esimerkiksi vaikka sitten olisi tämmöinen kylmäkuiva-aine siinä rokotteessa ja se kestäisi jonkun verran sitä kylmää, niin sitten se neste, johon se liuotetaan, niin ei kestä sitä pakastumista välttämättä. Ja liuokset ei välttämättä myöskään enää sen jäätymisen ja sulamisen jälkeen käyttäydy samalla tavalla tai ruiskuun voi tulla mikrohalkeama, jolloin se ei ole steriili. Näin ollen aina pitää muistaa, että jos epäilee, että rokote on päässyt jäätymään välissä, niin sitä ei käytetä. Ja tämä vaikutus on pysyvä, tämä tuhoutumisvaikutus. Se ei millään tavalla palaudu, vaikka rokote laitettaisinkin asianmukaiseen lämpötilaan säilymään.
Sitten lyhyesti vielä kerrataan rokotteiden tilaamisesta ja vastaanottamisesta siellä rokotuspisteissä. Ja siihen on oltava nimettynä tehtävän perehdytetty vastuuhenkilö ja aina pitää olla myös sijainen. Jos toimipisteessä rokotetaan kesällä, niin tehdään tilaus tietysti mahdollisimman tarkasti ihan sen odotetun tarpeen mukaan. Ja ei koskaan kannata tilata sitä rokotteita niin kuin turhaan varastoon vain valmiuden vuoksi. Sitten pitää huolehtia siitä paikallisesta tiedonkulusta ja perehdytetään myös sinne sijaiset. Ja huolehditaan aina siitä, että paikalla on sitä rokotelähetystä vastaanottamassa joku henkilö. Silloin kun se vastuuhenkilö ottaa vastaan sen rokotelähetyksen, niin siitä pitää tarkistaa ne lämpö- ja jäätymisindikaattorit. Pitää tarkistaa, että ne rokotteet ei koske siellä kylmävaraajiin. Pitää tarkistaa, että ne rokotteet ovat kylmiä tai viileitä ja ettei ole tapahtunut mahdollista jäätymistä matkan varrella. Pitää tarkistaa, että pakkaukset on ehjiä. Tarkistaa lähetyslista ja sisältö pitää täsmätä toisiansa. Ja siirretään sitten rokotteet välittömästi sinne rokotejääkaappiin. Ja sitten pitää osata toimia, jos havaitsee jonkunlaisen poikkeaman. Mikä käy niin, että kumpikaan ei ole niin kuin paikalla, niin jokainen on silloin vastuussa tästä rokotteiden vastaanottamisesta. Siirretään rokotteet heti kylmään ja sitten otetaan yhteyttä siihen vastuuhenkilöön tai jätetään vastuuhenkilölle viesti niistä rokotteiden saapumisista. Ja se vastuuhenkilö ja vastuuhenkilöiden sijaisten tulee aina olla nimettynä ja ne sijaiset tulee perehdyttää. Ja meille tämä rokotteiden niin kuin oikea käsittely on ihan hirvittävän tärkeä ja niinpä meillä on aika iso osio siitä kirjoitettuna tuonne rokottaminen sivustolle. Hyödyntäkää niitä ohjeita. Lyhyesti rokotejääkaapin lämpötilan seurannasta. Vastuuhenkilö on vastuuhenkilö tulee tässäkin ja heidän sijaiset tulee tässäkin asiassa olla nimettynä. Ja pitää huolehtia siitä, että toimipisteessä on tämmöiset selkeät toimintaohjeet sitten lämpötilapoikkeamien varalle. Rokotejääkaapin ylläpitäminen pitää olla hanskassa niillä sijaisilla ja paikallinen perehdytys on tässäkin hyvin tärkeää. Tässäkin voi hyödyntää meidän niitä sivustojamme. Minimi-maksimi lämpötilamittarista sen verran, että tämmöinen digitaalinen anturi rokotehyllyllä lämpötilaa voidaan tarkastaa avaamatta ovea, niin se on niin kuin paras vaihtoehto siitä. Jäätymisindikaattori on myös erittäin järkevä hankkia. Ja nämä on niin halpoja verrattuna rokotejääkaapin sisällön hintaan, että ilman näitä ei kyllä kannata olla. Rokotteiden arvo on todella aina moninkertainen verrattuna mittareiden hintaan. Sitten pitää muistaa tarkistaa ja kirjata se lämpömittari lukema jokaisen työpäivän alussa. Ja sitten pitää myös toimia, jos havaitaan se lämpötilapoikkeama tai joku muu ongelma. Rokotejääkaapin ylläpitämisestä kannattaa muistaa, että ne rokotteet pitää sijoittaa jääkaappiin oikealla tavalla. Pitää huolehtia siitä, että se ovi sulkeutuu kunnolla. Varmistetaan, ettei se jääkaapin virta voi edes vahingossa katketa. Ja huolehditaan siitä, että muutkin kun rokotuksia antavat tai rokotteita käsittävät, esimerkiksi vaikka ihan huoltomiehet, laitoshuoltajat, kiinteistöhuoltajat tietää, että tässä kaapissa virran on pysyttävä päällä. Me suositetaan, että tiedot on jääkaapin ovessa, mutta sen lisäksi myös muun tiedottaminen on tärkeää. Ja sitten täälläkin on täällä kesäisin ja lomilla on laitoshuollossaan sijaisia. Eli esimerkiksi tämmöinen lappu voisi olla siinä jääkaapin ovessa. No tyyppiesimerkkejä ongelmista. Jos toimipiste on välillä kiinni ja jääkaapissa on rokotteita, niin sitä lämpötilan seurantaa ei tietenkään siitä voida tehdä asianmukaisesti. Jos ei ole sitä päivittäistä seurantaa, ei voi päätellä kauanko mahdollinen lämpötilapoikkeama on kestänyt, jos semmoinen sitten havaitaan. Jos tietoa ei ole riittävästi, niin rokotteet joudutaan hävittämään sitä varmuuden vuoksi, kun ei niitä voi käyttää. Rokotteiden vastaanottaminen voi myös epäonnistua ja tässä tyypillisin esimerkki on se, että vastaanottaja ei olekaan paikalla, sitten ne rokotteet seisoo esimerkiksi pöydän nurkalla. Ja sitten yksi esimerkki ongelmista on, että rokotejääkaappi ei pysy oikeassa lämpötilassa ja ilmenee se lämpötilapoikkeama. Lisää esimerkkejä. Apteekissa käynnin jälkeen se rokote voi lojua siellä rokotettava autossa kuumalla kesäkillä tai se voi jäätyä siellä pakkasella. Rokote voi unohtua sinne rokotettavan kassiin eikä sitä ole säilytetty lainkaan jääkaapissa. Näinkin on totta kai käynyt. Apteekin henkilökunnan tulee aina antaa ne ohjeet rokotteen säilyttämiseen asiakkaalle silloin, kun rokotte haetaan sieltä apteekista ja itse kuljetetaan sinne vastaanotolle annettavaksi. Et voi tietää sitä, että onko rokote säilytetty oikein, jos et muista kysyä sitä. Muista myös, että vaikka ne rokotusohjelman rokotteet ovat niin kuin sille
tettavalle maksuttomia, niin ne eivät suinkaan ole ilmaisia. Et säilytysvirheet lisää kustannuksia. Koskaan ei saisi hävittää niitä väärin säilytettyjä kansallisen rokotusohjelman rokotteita ennen kuin on soittanut THL-rokotelähettämöön. Tai sitten siihen lääkekeskukseen tai sairaala-apteekiin, josta rokotteet on tilattu. Esimerkkejä rokotejääkaapin sisällön arvosta tässä muutama, että terveysaseman jääkaapissa tämmöiset satsit rokotteita arvo noin 1000 euroa, tai neuvolassa tämmöinen satsi rokotteita arvo noin 3200. Miten sitten pitäisi toimia säilytysvirhetilanteessa? No, jos epäilet, että on jonkunlainen säilytysvirhetilanne ollut tai näkyy joku lämpötilapoikkeamisen rokotteen jääkaapin seurannassa, lämpötilaseurannassa, niin silloin laitetaan heti ne rokotteet käyttökieltoon eli karanteeniin. Ne merkitään ne rokotteet selkeästi esimerkiksi tarralapuilla. Niitä säilytetään silti vielä jääkaapissa, mutta mieluusti erillään käyttökelpoisista rokotteista. Sitten kun pyritään selvittelemään, kuinka kauan ja missä lämpötiloissa se rokotteita on säilytetty väärin, ja jos on kyse kansallisen rokotusohjelman rokotteista, ota mahdollisimman pian yhteys siihen THL-rokotelähettämöön. Muissa rokotteissa yhteys otetaan rokotteille lähettäjään, myyntilomahaltijaan tai maahantuojaan. Toimitaan saamien ohjeiden mukaan. Ja rokotelähettämön puhelinnumero on tässä vielä kertauksena, toki se löytyy meidän verkkosivuiltakin. Ja sinne soitetaan vain, jos on kyse kansallisen rokotusohjelman rokotteista. Muiden rokotteiden osalta meiltä ei anneta neuvoja. Ja täällä sitten, jos tämmöinen tilanne tulee ja joudutte soittamaan, niin sitten pitää pystyä selvittämään, kuinka kauan, missä lämpötilassa ja mitä rokotteita on säilytetty väärin. Ja sitten THL-rokotelähettämön henkilökunta antaa toimintaohjeet. Eli rokotteiden oikea säilytys on tämmöistä tiimityötä ja se on jokaisen rokotteita käsittelevän henkilön vastuulla. Jos kuljetat rokotteita muualle, niin pitää huolehtia siitä, että sulla on kuljetuksen soveltuvat välineet käytössä ja pitää huolehtia siitä, että rokotteet palaa asianmukaiseen säilytykseen mahdollisimman pian. Ja tosiaan niin kuin mainitsin, niin rokotteiden oikea käsittely on tärkeä asia. Meillä on paljon siitä ohjeita siellä meidän rokottaminen verkkosivustolla. Ja samat ohjeet löytyy myös ruotsinkieliseltä verkkosivustoltamme.